lonesome and alone. I've been searching for the basis of peace like living, with a worn out liver and hope in my soul. Winter time's coming, these days are shorter than my temper. I can't wrestle with my angels and they got a blue heel on my throat. And I'm wandering through Wichita, down to my salvation, on account of all the ways I've gone wrong. And I'm lonesome, lonesome and lonely. Ai että. Ja aloitettiin tätä Abiskosta tämmönen lyhyt parin päivän reissu. Eilen satoi vettä, meidän piti olla täällä 3 päivää, mutta sitten ajateltiin, että ei nyt ehkä tommoseen vesisateeseen mennä. On kyllä sellainen teräshanki täällä, että ei kyllä uppoa milliikään nää tunturisukset sinne. Nyt kun on reissu vielä alkutekijöissä, niin hyvä esitellä, että ketä täällä on paikalla, niin kukas äijä on? Mikko tässä moi. Mitä me tehdään täällä? Mitä me tehdään? Niin. Hiihdetään. Ja nautitaan olosta. Kyllä. Ja kerroksä vähän meidän kolmikon tiimin nimestä ja ketä me ollaan? Me ollaan Team Toppahame. Ja hommattiin kaikille tommonen tiimiasuste, joka on aika käytännöllinen tossa iltasella. Mikko vaihtaa ihan kokonaan pelkät merinohousut jalkaan. Kyllä tekis mieli. Joo, kyllä täällä on. Tässä shortseissa. Jep. Joo. Aurinkorasvaa pitää kyllä levittää 5 kilosta. Mä pidän ainakin buffia vaan aurinkosuojan täällä. Täällä on mielellään olisi ilman, mutta pelkää, että mä palaan tuolta päänahasta. Mitäs tätä tutkimusmatkailija Kamppinen sanoo metsäsuksien laskuominaisuuksista? No, kääntösäde on vähän isompi kuin mitä on tottunut ja kantit ei ole ihan yhtä purevia. Taisit tulla niinku osittain pyllymäkeä tuon äskeisen mäen alas. Mutta se oli myös hankala kääntyä, että helpompi tulla suoraan kuin... Niin. Suoraan ja taktinen kaatuminen siihen perään. Joo. Täällä pitää jo vähän katsoa, että missä menee, mitä linjaa ottaa, että missä on lunta. Jos pääsee siitä suoraan vaan lunta riittää, niin suoraan vaan ja... Vasemmalta puolelta tuolta niinku varmaan. Mikko, olisiko siinä luonnospaikka, eikö taukopaikka? Tää vaikuttaisi olevan kevät aika pitkällä. Niin. Vähän huolestuttavaa, että katsoo tätäkin, että pitää vähän puikkelehtiä nyt tuolla lumilaikossa toiseen. Eikö näyttäisi tuolla tunturiskaan ihan hirveästi? Niin.
No, katsotaan. Eiköhän me sinne päästä. Siis kyllä me päästään, ei se. Ja plus 16 astetta tällä hetkellä. Saa nähdä huomenna olisi luvannut -1 ja lumisadetta. Tälle päivälle plus 6 vai plus 5. Jos on plus 16, niin mitäs sitten? Jos on 11 astetta lämpimämpää. Tuleeko vetenä vai lumena? Joo, vähän jänskää. Pientä jänskää. Joo, voitaisiin käydä vähän läpi että minkä takia meidän kolmikon nimi on, tai miksi meidän tiimin nimi on Team Toppahame. Että meillä, ei vitsi, tää on ihan hävytön. Nyt Saara, pistä stop. Otetaan uusiksi. Niin, eli voitaisiin käydä vähän läpi, että minkä takia meidän ryhmän nimi on Team Toppahame. Eli se tietenkin johtuu siitä, että meillä on toppahameet. Siinä ei varmaan sen kummempaa taustalla. Kaikki vois näyttää vähän tyylikkäät. Kyllä pitää lämpimänä täällä. Pitää. Plus 16 astetta. Saa vähän, riippuu miten siveliässä on, niin tätä saa vähän niinku härskimmäksi ja vähemmän härskiksi. Mennään täällä vähemmän härskillä nyt. Tosiaan Team Toppahame lähti nyt tänne Abisko-tunturille vähän etukäteen. Meillä on muutama tavoite tälle reissulle. Tultiin siis tämmöisen pienen iskuryhmän tänne tunturialueelle vähän katsoa, että minkälainen tää lumitilanne täällä on. Tehdään vähän mittauksia tästä lumen kantavuudesta. Vähän otetaan pieniä näytepaloja eri puolilta tätä paikkaa. Et katsotaan vähän, että onko siellä kerroksia. Kuunnellaan vähän, miten se lumi narisee siellä suksen alla. Ja riskianalyysi, kuinka paljon humahtelee. Ja siinä on vyöryriski. Saadaan vähän dataa tolle. Meillä on tuolta tulossa tommonen retkikunta mokkapala. Mokkapala tulee tänne näin. Sitten muutaman päivän päästä niin tultiin vähän etukäteen katsoa, että minkälaiset olosuhteet meitä odottaa täällä. Sinänsähän tää on vähän hassu, että säätila tulee muuttua tästä ihan toisenlaiseksi sitten kun ne tulee. Eli nyt täällä on tämmönen plus 10–16 astetta ja aurinko paistaa. Ja sitten kun startataan lauantaina ja on luvattu sellaista -10 ja yöllä -20. Että vähän muuttuu, mutta pitää sitten tehdä uudestaan noita mittauksia siis sit matkan varrella vähän katsoa, että miten se lumi kantaa. Ja no tietenkin tultiin katsoa myös tätä Lapportenia, ja onhan toi ihan huikean näköinen. Se oli hauska, kun lähdettiin tuolta Abiskosta ja katsottiin ikkunasta tulos ja se näkyi siinä. Ja oltiin silleen, että no tonne ei kyllä varmasti ole 600 metriä nousua. Että se on ihan tossa nurkan takana, mutta mites Mikko? Onko niin, näin? On siinä joku metri tullut. Kyllä. 400 ollaan noustu nyt ja parisataa vielä jäljellä, vaikka näyttää, että se on ihan tossa ihan lähellä. Semmoset tavoitteet meillä on tällä reissulla ja ollaan me ainakin tosta pari näytettä tosta lumesta otettuja ja näytti, että oli ihan hyvää lunta kyllä. Se oli kovaa ja valkoista. Kylmää myös. Miltä se maistui, Mikko? No, joo. Ihan puhtaa, ei hirveästi mitään. No niin. Ei ole vielä huomannut mitään hirveästä jääneitä asioita tai muuta. Joo, ei ole täynnä ulostetta siis. Joo, varmaan tässä vedetään nyt vähän nuudellia naamaa ja lähdetään sitten jatkamaan. Team Toppahame kuittaa. Joo. Siinä on joku punertava rakennus.
Miten sujuu? Oikein hyvin. Hanki kantaa ja maisemat palkitsee. Matalalla on semmonen kyllä tosi jämäkkä kerros. Niin se voi olla, että jotain sateita on tullut. Päivällä on voinut tulla kyllä vettä. Vihdoin saatiin toi pohjakin näkyviin. Siinä oli vaan kuinka monta sellaista ennäs valehuippua tässä matkalla. Siis tää on aivan käsittämättömän kookas ja massiivinen. Tää vasemman puolelle nousee 600 metriä tästä pohjalta ja oikein puolelle varmaan about sama. Ja Mikko näkyy tää pieni piste tuolla vasemmalla, niin se on Mikko. Muori lähti kylille. Myrsky, niin tää on niinku maksimi mitä tää nousee. Joo. Se pääsee tosta sitten kastaa silleen spiraalimaisesti. Joo. Sup. On vähän perhosen näköinen toi teltta. Se on sievä. Kerros vähän Mikko, mikäs toi on? Mikä? Toi teltta. No. Miksi siinä on noin monta tollaista kaarta sikisoki? No tulee vähän silleen... No miten nyt sanoa? Kestää paremmin kun menee ristiin, vaikka tulisi niinku sivusta. Niin nää vähän tukee toisiaan, että jos tää taipuu, niin sit toi ottaa vastaan siitä. Et siellä on paljon tällaisia risteymäkohtia, niin sit se pitää, jos vaikka tulee eri suunnista tuulta, niin se on stabiili vähän niinku joka suuntaan. Toisin kuin noi tunneliteltat, jotka vaan niinku pääsee stabiileihin pituussuunnissa. Ajateltiin, että kun Mikolla on tällainen näin hieno teltta, niin tehdään pieni kämpäesittely. Joo, tässä on vähän keitinvalmistelut kesken, mutta... Ja eli tässä on sun eteinen, sä teit tommosen hieno... Tässä on mun eteinen. Hieno paikan jaloilla. Ja... Sä oot tehnyt ihan kunnon pöytätason. Sulla on tommonen niinku modulaarinen selkeästi toi systeemi. Tää on tämmönen modulaarinen. Joo. Siinä on paljon eri keittimillä ja kattiloilla ja lautasille tilaa. Näyttää erittäin toimivalta ratkasulta. Ja sitten siellä on itse oleskelutilat. No täällä on. Sehän näyttää suht kookkaalta ja tilavalta. Tää on ihan tilava. Ja tässä on etenkin hyvä tää nää
sivuseinät nousee aika pystysuorana, niin tässä on aika hyvin tää koko tila käytettävissä. Näyttää hienolta asunnolta sulla. Liehuu purja. Mitäs kävi äsken? Tää on vähän kovaa jäätä tää. Sitten mä työnsin, yritin vääntää, sit se taipui toiseen suuntaan. Sitten mä yritin suoristaa, niin se taipui toiseen suuntaan tällaiseksi. Oho, näköjään tommonenkin metallikiila vai vaan? Tää alumiini, niin tää... Tää yrittää taivutella vähän suoremmaksi tuolla. On kyllä aika hurjan näköinen. Me tultiin tuolta pilven keskeltä tuolta vuoren vierestä. Sitten tulee tämmönen trombi mua kohti. Sää onkin parempi kuin mitä se oli luvannut tälle päivälle, niin päätettiin lähteä kattoo miltä toi Giron näyttää, ja se on toi kaukainen vuori tuolla, niin sen toinen puoli on ilmeisesti vielä semmonen pystysuorempi, niin käydään vähän kattelemaan. Meiltä loppuu vähän lumi kesken. Tää on niinku pakko vetää tästä vaan mättäiden päältä, kun tääkin silleen, että ei tästä vaan pääse yli, jos haluu jatkaa matkaansa tonne päin. Niin ei oo lumitietä. Joo, eiköhän tää aika selvä peli. Tuolla on tollanen jyrkänne meitä vastassa, se on vyörynyt niinku kauttaaltaan koko tuon joen toinen puoli. Tää olikin muutama 10 metriä syövi. Ei oo ihan tottunut vielä näihin Ruotsin mittakaavaan tai korkeuskäyriin. Oi vitsi. Kyllä mä näin, että siinä on tämmönen jyrkkä, mutta ei niinku mitään jakoa, ei minkään näköistä. Ja sitten taas alemmas ei pääse, kun ei oo lunta. Pitää nyt kääntyä kokonaan ympäri tässä. Se on nyt tytöt ja pojat silleen, että jää Giron näkemättä. Näköjään, ollaan vähän liian myöhään täällä. Joo. Se on tälleen maaliskuun loppu, niin kyllä se talvi on jo ohi täällä Ruotsin tuntureillakin. Tuntureilla se ei oo. No tuntureille ei ohi, mutta miten sinne sitten tuntureille pääsee, niin
Täällä on jonkunnäköinen myrsky ollut, kun nää kaikkien koivujen latvat on siististi poikki. Ihan joka ikisen. Kyllä niinku alamäkeä tällaisen aivan jäisen metsän läpi. On kyllä tosi inhottavaa mennä. Nyt on tämmönen loivakohta, mutta täällä sataa sitä vettä, niin tää lähtee ihan niinku pienestä loivasta alamäestä kiihtyy ihan tolkuton vauhtia, vaikka meillä on nousukarvat pohjassa. Ja tää on kyllä niin hurjia ja jäisiä mäkiä, että parempi mennä tää Kunthan seas. Täällä pitää, mutta päästäänkö ehjän nahoja alas? Toivottavasti. Joo, tuo eilinen lasku jäi sieltä rinteiltä pitkin tänne Abiskoon, niin oli vähän haastavaa ja vähän epämiellyttäväkin. Mutta selvittiin ja saatiin ollaan taas kokemusta rikkaampana täällä, niin tämähän oli vaan tämmönen tiedustelureissu ja saatiin hyvää informaatiota varsinaista retkekuntaa varten. Eli tämä reissuhan ei ole tässä vielä, vaan kohta lähtee retkekunta Mokkopolan reilu viikon hiihtovaellus Kebnekaiselle, että nähdään siellä.